I think it went great. I was really happy to hear the guys really liked what I was planning. We started the day with going to a place called Saunasaari in Helsinki. We were there in two different smoke saunas. We were swimming in the sea and had some great lunch, ate some Finnish salmon. So everything I heard about that was really positive. So I think they really liked that. Left side, third row. Sasa, tervehdys. Tuossa kun oli toipumislomalla hetken aikaa, niin Lunkka veti ihan loistavan jakson kiekollisesti, teki pisteitä, johti joukkuetta hyökkäyspäähän. Miltäs nuoremman valtiomiehen pelaaminen kiekollisesti näytti tuossa vaiheessa? No joo, aika hyvältä näytti. Että tietysti pihan olla pois peleistä ja seurata pelejä TV:stä ja katsella vähän sivusta, mutta Antoni on pelannut tosi hyvin tässä monta vuotta meillä ja tämä vuosi on ollut ihan uskomaton. Viime vuodesta lähtien on ottanut isoja askelia ja pelasi uskomattomat playoffit ja sama jatkunut tänä vuonna. Pelannut tosi hyvin kiekon kanssa ilman kiekkoa, kuten sanoit. Kaikki mitä sä sanoit on tehnyt tosi hyvin ja se huomaa kyllä, että hän on viettänyt tosi paljon aikaa niin kuin opiskelemalla peliä ja vähän kaikkea tässä niin kuin ympärillä, että tehnyt oikeita asioita kesäisin ja kauden aikana, niin se näkyy tuossa jäällä, että se ei ole ihan yhden päivän juttu, että yhtäkkiä hän heräsi ja onkin hyvä pelaaja. Että se on pitkän aikaa tehnyt hommia sen eteen, että nyt pystyy pelaamaan tuolla tasolla. Antonille lyhyesti oikeastaan samaa kysymykseen. Miten kovalla itseluottamuksella sä pelaat kiekollisesti juuri tällä hetkellä? No joo, nyt totta kai meillä on ollut aika paljon äijää poissa, että välillä vedettiin jopa 10 hyökkäjällä. Että se on tuonut kaikille hyökkäjille vähän lisää peliaikaa ja vähän niin kuin pakko nousta esiin, niin on tuntunut hyvältä. Totta kai on saanut pelaa enemmän ja saanut ehkä fiilistä ja tatsia vähän enemmän sitä kautta, mutta itseluottamus on aika korkealla tällä hetkellä ja tavoite on pitää se, että et hienoa, että ollaan saatu kaikki takaisin ja tuntuu, että meillä on vielä parempi leveys nyt kuin ehkä jopa viime kaudella meidän hyökkäyksessä, että sellainen innossa nyt jatkaa kautta. Left side, second row. Sasha, obviously your team plays here, you brought the cup here when you had it that day. What's it like being back in this building and what do you think it's going to be like going on the ice tomorrow and playing a game here and with the round fans in your hometown? Yeah, it's been amazing year for me as well, for sure. Like to come here in the summer, celebrate with the city and having the cup here, it was amazing. And now bringing the teammates here to play two NHL games, and it's really hard to describe how great it feels right now to be able to be here. I was talking to Jussi Jokinen before the practice and he told me like to try and enjoy these couple days, and I'm like, I don't even know if I have enough time to enjoy. Like this is so nice. Like I don't even know if I can realize how special this is. So I'm gonna try and enjoy as much as possible. But obviously we have two really hard and tough games in front of us, which is even better. So get ready for those and play as hard as possible. And obviously we'll have something to look back to after this. Left side, third row. Anton på svenska. För det första, du berättade lite om vad ni hade gjort här, eller vad ni gjorde i Helsingfors, men hann du på något sätt introducera Panthers-killarna till någon finlandssvensk kultur, som typ snapsvisor och sånt här? Och sen för det andra, att hur, vill du lite beskriva nu hur fint det är att få spela sådana matcher hemma i Finland? Nej, vi har inte ännu hunnit sjunga någon snapsvisor, tyvärr att det blir för nästa resa. Men det är jätteroligt att få spela hemma. Att vara här i Finland och ha chansen att hämta alla spelare och alla mina vänner hit, så har varit jätteotroligt. Och som sagt, det är jättekonstigt att komma under säsongen hit och spela två NHL-matcher, men försöka njuta av varje sekund och hoppas vi kommer att spela två bra matcher. We'll take a couple more, right side, second row. Sasha, just wondering if you had any input on which locker room you guys would be in, and are you happy that you're in the right one? I think they probably realized that I'm from that team and Roope Hintz is from other teams, so they probably
didn't want to mess that up and did it right. So I'm thankful for that. Right side, third row. Sassalle kysymys. Viime kesänä, kun saavutit uran isomman tavoitteen Stanley Cupin, niin muuttiko se mitään tähän kauteen tultaessa niin kuin mentaliteettia tai ajatusmaailmaa tai mitään, kun nyt on se saavutettu jo kerran? Vaikea sanoa, että niin kuin muutti. Että totta kai tavoitteet on aina samat. Olla mahdollisimman hyvä joka ilta ja joka päivä. Ja totta kai mä sanoisin, että se ehkä jopa sain niin kuin enemmän haluan sen saman fiiliksen, mitä me koettiin tuossa kesällä ja voitettiin. Ja se fiilis oli ihan uskomaton, varsinkin sen ekan viikon, kun pääsin viettää joukkueen kanssa aikaa ja juhliin. Niin se kova työ, mitä ollaan tehty kauden aikana tai kausien aikana, niin huipentui siihen, että me halutaan tehdä se uudelleen. Ja jokainen äijä on pystynyt kääntämään sen sivun jo, että nyt ollaan uudessa kaudessa ja nyt on tavoitteet taas korkealla ja samat tavoitteet kuin ennenkin. Että totta kai tuntuu hyvältä ja sen tiedostaa, että se on niin kuin kerran jo saavutettu, mutta tavoite on saavuttaa se uudelleen ja kaikki tehdään sen eteen. Last one, right side, second row. Sassalle kysymys, toki Lunkakin voi vastata. Tuossa oli aika paljon taas innokkaita pikkufaneja teidänkin treenien jälkeen. Miltä se tuntuu? Onko ihan joka päivästä touhua? No ei siis ihan joka päivästä, mutta kyllä mä voin sanoa varmaan Lungakin puolesta, että me ollaan oltu tuossa samassa tilanteessa aika monestikin ja katsottu, kun meidän isät pelaa jääkiekkoa ja oltu pyytämässä mailoja ja nimmareita ja kaikkea tämmöistä, että ei sitä, no mulla on vähän pidempi aika Lungalla, ei niin pitkä aika siitä, mutta kyllä ymmärrän, miksi ne on siinä, kun ollaan oltu samassa tilanteessa, että se on ihan huikea ja hieno juttu, että jos me pystytään olemaan nyt niitä, ketä ne seuraa ja idolisoi ja haluaa tulla samanlaisiksi kuin me, että se on ihan huikea fiilis ja yksi syy, miksi tätä lajia pelataan. On the left there. Morjesta, Niko. Antoni on profiloitunut tämmöiseksi, että aina kun joku putoaa Barkovin nyt aiemmin, niin hän niin kuin nostaa omaa tasonsa ja alkaa tehdä tehoja ja kantaa vastuuta myös sieltä puolelta. Niin mikä hänessä on tai mitä sä oot nähnyt, että tekee hänestä, että hän pystyy tavallaan nostamaan silloin, kun tarvitaan? No, nuori äijä ja kehittyy joka vuosi ja tuntuu, että ottaa aina steppejä eteenpäin. Ja taitava pelaaja oikeastaan. Se on vähän samanlainen kuin Sassa on, että tosi monipuolinen ja periaatteessa joka tilanteessa pystyy pelaamaan ja pystyy pelaamaan kenen kanssa vaan, niin varmaan se monipuolisuus tekee siitä, että miksi pystyy ottaa aina täyttää rooleja, jos niin tarvitsee. Right side, second row. Hi Tomas, first of all, how you feeling? And secondly, you know, kind of a fun way and an exciting way to make your season debut and your team debut with the Panthers out here with all this fanfare. Yeah, I'm feeling pretty good. Yeah, I've been practicing for a while now, so I can wait to be ready for tonight. And it's been a long time since I played a game, and exciting to be the special game too. So yeah, we said it's close to home, and for sure special game and first for Panthers. So I'm excited. Were you able to get any family here? Unfortunately, nobody's coming from Czech. Left side, second row. For Nico, we haven't had a chance to talk to you yet. Just what have these last couple of days been like, and just what are your expectations for the game tonight, just in terms of fanfare? And I'm sure you have lots of friends and family coming too. Yeah, so far the experience been great for me at least, and I think that all the guys likes it also, so that's a good thing. And we get a little sun also in Finland, so that's been a good thing. At the games, it's going to be exciting for sure. Playing in front of all my friends and family, and it's a special night for me, so very excited. Staying in that same row, Tom. Just has it been, have you guys kind of the four Finnish players on the team, have you guys been talking about it among yourselves for a long time about this, looking up ahead to this, and does it feel like it's finally here now? Yeah, obviously when we first knew we were going to come here, so we were planning a little bit and talking about what we're going to do. And I think, but Anton and Barki has been
basically taking care of the cities where they're from, so I don't have to stress about it too much. Left side, fourth row. Niko, teidän coachi sanoi pari päivää sitten, että hän luulee, että sä kiroilet hänelle aina kun tuut vaihtoon ja muita suomalaisia naurattaa kovasti, niin pystytkö vahvistamaan? Ei se ihan noin mene, että se heitti varmaan vähän huumoria siinä vaan, että enemmän jos joskus tulee kiroiltua, niin se on itselleen ja yrittää pumpata ja tsempata itseä, että menisi peli paremmin. Mutta en mä kyllä koskaan coachille ole mitään sanonut sille. Right side, fourth row. Nikolle kysymys joukkueen kapteenista. Kuvaile vähän Sassaa, minkälainen hän on johtajana ja millä tavalla se näkyy, sit jos hän on vaikka pois, kuten tässä oli loukkaantunut. No Sassa on sellainen, että ei ehkä puhu, ei ole äänessä eniten, mutta sitten liidaa niinku tekemisellään niinku jäällä ja jää ulkopuolella. Että semmoinen hiljainen johtaja, mutta sitten kun sanoo, niin kyllä kaikki kuuntelee ja ottaa asiat niin kuin tosissaan, niin mut niin kuin pelaajana niin kuin näyttää esimerkkiä eniten. We'll take a few more, second row, right side. Yeah, Thomas, what's it been like adjusting to not only a new team but to the defending Stanley Cup champion Panthers and then, you know, leading up to your season debut out here in Global Series and on this trip? It just seems like a pretty unique experience for you joining a new team and then getting your chance to debut here in Finland. Yeah, it's been great so far. The organization is very well, and I've been since day one. I know I'm in the right place, and it's been fun to be around boys, and can't wait to play the game with them finally, and see how it is on the ice with different Stanley Cup champs. And yeah, I can see the hunger in guys, and they want to win more, and that's why I'm here, and I want to win too. We'll take two more, left side, third row. Niko, moro. Siellä on vastapuolella Dallasissa kaksi erinomaista suomalaista pakkia, Esa ja Miro, sun hyviä virkaveljiä ja varmasti ihan hyviä kavereitakin, niin kuvaile vähän, miltä heidän pelaaminen NHL:ssä näyttää ylipäänsä sun silmiin. No, Lindeli on mun mielestä aika samantyylinen pelaaja kuin mä, että puolustus ehellä ja semmoinen näkymätön, mutta silti tekee niin kuin joukkueelle paljon oikeita asioita ja on ihan eliittipuolustaja omassa roolissaan niin kuin tässä liigassa. Ja Miro tietenkin on sit, koko sarjan niin kuin yksi parhaista pakeista ja monipuolinen hänkin, että luistelu on ihan yksi parhaista, mitä on NRissä, ja kaikki oikeastaan taidot, se on monipuolinen ja semmoinen, että tulee itsekin katsottua välillä ja yrittää ottaa oppia, että miten Miro pelaa. Last one, left side, second row. For Tomas, just, you're one of several new guys on this team. Just how special is it to have a team-building trip like this in the first month of the season, you know, like 12 days together on the road? Do you guys feel like you've already gotten pretty close, even though it's only a month into the season? Oh yeah, it's been great so far. I think this trip is what brings guys together even more, and we have a couple of team dinners, and I'm just happy to be here because I was not able to go on the trips with guys before, so I was there, and just to know them and be around them, it's fun, and it's been great so far. Yeah. Thanks a lot, guys. Thank you. Kiitos.